Ja tämmöisistä yrteistä tai kasveista, jotka kehittää itseensä tämmöisiä sopeutumiskykyisiä ominaisuuksia, niin käytetään termiä adaptogeeni. Onko joku kuullut aiemmin? Täällä on hyvä porukka. Jeps. Eli siitä sanastakin voi jo vähän juontaa, että adaptoitua, auttaa sopeutumaan. Eli tämmöiset kasvit tai yrtit ehkäisee meidän kehoa stressiltä, tasapainottaa hormonitoimintaa, verenkiertoa, lymfajärjestelmää, eli tämmöistä viemärijärjestelmää meidän kehossa. On aika älykkäitä yhdisteitä. Sitten mennään takaisin. Tässä on yksi keino siihen, mitenkä voi, mikä ikänä muutoksenkin niin kun aiot tehdä ruokavaliossa tai missä tahansa elämän osa-alueella, niin sinulle tulee tarve palata vanhaan. Mutta kun tiedät sen jo etukäteen ja tulee se tunne tai se ajatus, että haluaisin mennä takaisin, niin sä voit sanoa sillä ajatuksella, että kiitoksia, mä tiesinkin, että olet tulossa. Kokeillaan vielä vähän aikaa nyt tätä matkaa. Purat sen jollain tavalla johonkin fyysiseen toimintaan. Toi on ihan hyvä tapa, koska toi on aika neutraali tapa. Ja vielä hengitellä siinä rauhassa. Ja se on aika härö, kun kaveri on täynnä vihaa, niin se rupeakin tekemään vaakaa. Voi tehdä monenlaisia asioita. Pääasia, että sä et ole sen vihan vallassa, tunteen vietävissä.